No hei hei ja hyvää mattimaanantaita kaikille kuulijoille ja katsojille. Hyvää maanantaita kaikille. No nyt mennään vähän erilaisille mattitehtäviin, koska tää on mun omasta pelistä. Pelasin tässä menneellä viikolla niin sakkipelin, jossa tuli tämmönen sakkimattitehtävä, niin ajattelin, että pistetään kuule vaarallisesti se jakoon. Ja tässä olisi tarkoitus löytää valkealle viiden siirron sakkimatti tästä asemasta. Ja tää oli tosiaan pikasakki, 3 minuuttia plus 0 sekuntia lisäaikaa tuolla chess.comissa. Ja tässä piti sitten vähän tehdä nopeasti siirtoja. Tässä tuli tämmönen ratsu F5, ja sen jälkeen ollaan tässä tilanteessa. Ja nyt minä kerron, miten tämä matti tästä syntyy. Voit itse sitä yrittää miettiä, jos haluat aikaa enemmän, niin pistä tauolle ja katso se. Ja täytyy myöntää, että mä en ihan heti nähnyt tätä viiden siirron sakkimattia. Mä vaan katsoin, että mikä on semmoinen aika hyvä siirto. Tässä on muuta aika hyvin siirto. Yksi semmoinen aika hyvä siirto tässä on, että lyö tuota lähetillä tuon sotilaan pois. Ja ylikuormittaa tuon mustan tornin niin, että se joutuu ne lyömään ja sitten tippuu daami. Mutta en mä sellaista nähnyt. Tietenkin tässä sekana tulee mieleen, että miksi mä löysin tornilla tuota sotilasta. Ja sehän tulikin tässä. No nyt sitten, jos sen syö ratsulla, niin sittenhän se syödään pois. Ja sitten se on shakkimatti. Lähetti tuossa suojelee kivasti kuningatarta. Matti. Joo, mutta kun tuli kunkku H8, niin mä en ollut etukäteen yhtään katsonut, mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Ja nyt mulla oli 14 sekuntia, mä käytin, ja sitten mä näin, että ei, tässä on pakko olla shakkimatti. Ja 14 sekunnin miettimisen jälkeen minä löysin sen. 1, 2, 3, 4, 5 ja 14. Sitten mä näin sen, että tässä on pakottava 4 siirron shakkimatti tästä asemasta. Ja se lähtee täältä torni H7 shakilla. Paljastus shakki, kaksois shakki. Ja sitten jos sen sitä ei syö, niin sitten tulee vielä nopeampi matti tuolta. Tulee torni H8 shakkimatti. Yes. Mutta se sentään syötiin pois. Ja siinä käy nyt sillä lailla, kun se syödään pois, että se on nyt H7. Ja mä otin lisää nappuloita hyökkäyksiä. Täällä ei ole valitettavasti tuolta mattia, koska tuo ratsu suojelee, niin mä otin täältä ratsun lisää mukaan hyökkäyksiä. Uusi sakki. Oi. Ja näin kukku G8 tuli ainoalainen siito. Ja löydätkö nyt tästä 2 siirron shakkimatti? No 2 siirron shakkimatissa auttaa se, että mulla on täällä lähetti, joka kiinnittää ton sotilaan. Sitä ei voi liikuttaa sitä sotilasta. Tai no ei voi liikuttaa muuten kuin lyömällä tonne suuntaan, jos nyt sellaista sattuisi tapahtumaan. Mutta mä voin shakata tästä daamilla. Ja koska toi lähetti kiinnittää tämän sotilaan, niin sitten kuninkaan on pakko väistää. Anteeksi, eikä ole. Sähän se laittaa ratsun väliin myös pahoitteluni tästä aivan törken väärästä sanomisesta. No niin, kunku tuli tänne. Ja nyt tehtävänä löytää 1 siirron shakkimatti. Tapahtuuko se mistä rummusta? No, sehän tapahtuu H7-ruudusta. Ja näin tuli shakkimatti. Ja mulla on tämmönen käyttäjätunnus Super G-patser. Ja en kerro mistä avauksesta tämä peli on lähty liikkeelle. Mutta vihjenä sanon, että mulla ei ole tässä enää G-sotilasta jäljellä. Super G-patser. Mä yritän pelata siellä pelkästään näitä G-sotilaspelejä. Joskus se toimii, joskus ei. Tässä se toimii. Ja tämmönen. Mun mielestä ihan viihdyttävä 5 siirron sakkimatti. Harvemmin itse asiassa tällaisia asemia tulee, että saa tällaiset hyökkäysnappulat täällä hyökkäykseen. Mutta en valita. En ollenkaan. Semmonen matti. Kiitos tästä. Saa peukuttaa, jos tykkäsi näistä. Ja sitten ei muuta kuin vaan myös saa tilata kanava, jos et ole sattunut tilannut. Mutta voi mennä youtube.com kautta Shaolin Shakki sivuille ja tilata sen kanavan, jos katsot tätä jostain muusta kuin YouTubesta. No niin, kiitos tästä ja hyvää maanantai jatkoa. Moi moi!